No ehkä semmoisia neuvoja, että ei kannata joka kerta hiihtää semmoista pikkukovaa, vaan vaihtelisi niitä vauhteja, että on, olisi tosi tärkeää, että hiihtäisi välillä ihan tosi hiljaakin. Sitten voi kerran viikossa hiihtää vähän kovempaa, mutta jos hiihtää koko ajan semmoista pikkukovaa silleen, että hengästyy, niin se ei vie sitä kuntoa ainakaan eteenpäin, mutta pääsee tietenkin, että liikkuu ja hiihtää. Sillä, että se tuntuu helpolta, että se ei tunnu yhtään raskalta, niin se on kaikista parasta harjoittelua semmoisen. Pääasia, että se tuntuu helpolta se hiihtää.